Tervetuloa Riisitunturille ja tervetuloa kanavalle ja videon pariin. Tuossa takana näkyy eräkahvila Tykky. Se on tällä hetkellä suljettu, mutta kansallispuisto on auki. Eli Riisitunturin kansallispuisto, mikä alkaa tuosta ihan vierestä. Tai sen raja on tuossa ihan vieressä. Ja nyt lähdetään semmoiselle reitille kuin Riisin rääpäisy. Katsotaan, mitä sieltä sitten löytyy. Täällä olisi myös reitti nimeltä Riisin Rietas, mutta se on reilu 10 kilometriä pitkä ja on luvattu, että tulisi ukkosmyräkkää parin tunnin päästä. Ja mä haluan olla silloin tuolta tunturista poissa. Mutta eiköhän me lähetä yhdessä polulle, ja jos et ole vielä pistänyt kanavaa tilaukseen, niin tee se vaikka katsottua sitä videon. Se tukee mun toimintaa ja edesauttaa kanavan näkyvyyttä, eikä maksa sulle mitään. Eiköhän lähetä. Siinä on opastaulua, puiston merkki ja siitä lähtee retkeilyreitit. Ja on tehty tällainen hieno, että mennään rakennuksen vanhan ladon tai jonkun läpi tänne reitille. Ja täällä sitten kerrotaan Riisitunturista ja näistä eri reiteistä ja mikä niissä on ideana. Molemmin puolin löytyy nähtävää ja luettavaa. Tietysti retkeilyetikettiä myös. Aha, ja sitten täällä on nämä uuden näköiset hienot WC-tilat. Ja polku lähtee tänne suuntaan. Ja tänne me mennään tietysti yhdessä heti sitten. Ei ole vielä pitkää pätkää, muutamia satoja metrejä varmaan kävelty. Niin täältä tulee vastaan ensimmäiset kyltit. Siinä on 1,5 kilometriä oikealle autiotupa. Et sinne pääsisi ilmeisesti majoittuun, jos haluaisi jäädä yöksi. Sitten on nämä kaikki kyltit tässä. Ja täällä on 2 eri reittiä, noin mitkä mainitsin alussa, Riisin Rietas ja Riisin Rääpäisy. Molemmat merkitty vihreällä. Et täytyy olla tarkkana, että lähtee oikealle reitille. Sitten on toi Kirintövaara, mikä on sitten pidempi, mikä on merkitty oranssilla. Ja täällä on näin sitten Riisin Riettaasta tällaista tarinaa. Hän on varmaan itse Rietas. Ja tässä on tää karttapätkä, eli ilmeisesti se on tuo kierros tossa, mikä meidän on tarkoitus mennä. Tästä tulee 2,3, 25. Joo, se on varmaan se menee suurin piirtein sinne vajaaseen 5 kilsaan. 4,3 näyttää lukeva. Mutta on kyllä polulla leveyttä, että jos tää koko matka tämmöstä paanaa, niin on kyllä todella helppo kulkunen. Mutta saapi nähdä, se tiedetään tossa filmin loppuhöpinän aikaan viimeistään, että millaista paanaa tää oli koko reitti. Eikä kauaakaan kun tuli seuraava kyltti, ja tää on tämmönen taas Sivistetään Timoa -kyltti. Eli Tapion pöytä. Tapion pöydäksi kutsutaan latvatonta kuusta. Kasvaa leveyttä eikä pituutta. Ja täällä on vähän jopa suojattuna sitten tämmönen Tapion pöytäkuusi. On kyllä hauskan näköinen. Johtuuko sitten tästä korkeasta ilmasta tai sijainnista vai mistä, että se on tollanen kasvultaan. Tuo oli hienon näköinen puu. Eikö jatketaan vaan matkaa eteenpäin. Ei tullut katsottua minkä korkunen tää Riisitunturi on, mutta noista puista voisi päätellä, kun on lyhyt kasvusia ja lyhyt oksasia. Että aika ylhäällä ollaan. Ja näitä hienoja
puita tulee vastaan lisää. Äsken oli se latvaton kuusi, niin tässä on sitten tällainen. Toki toi ei ole enää elävä puu, mutta pystyssä edelleen. Ja koko ajan tää polku menee loivasti ylöspäin. Mitään jyrkkiä kohtia ei ole kyllä ollut, mutta loivaa nousua. Et saa nähdä kuinka pitkään kiivetään. Seuraava kyltti. Riisitunturi 0,8 kilometriä. Ja ruksi perässä, eli ollaankohan sitten niinku riisitunturi korkeimmalla kohdalla. Et ehkä me kavutaan vielä se vajaa kilometrin matka tässä ylämäkeen. Saapi nähdä. Mut kyllä on hyvin merkattu, niin kuin näette, niin noita tolppia on vähän väliä ja noiden tolppien lisäksi tää polku nyt on semmonen, että tästä ei voi erehtyä. Mut sitten on vielä puissakin maalauksia noiden lisäksi. Mutta vähän puuskuttaa, vaikkei mäki ole jyrkkä, mutta kun se on ollut pitkä. No nyt on noustu niin, että ollaan melkeinpä puurajan yläpuolella. Tonne kun katsoo, niin siellä on hyvin vähän enää hyvin matalia puita. Mut nousu se sen kun jatkuu ja jatkuu. Vielä ei olla päästy päälle asti. Mutta täältä aukeaa jo hienot näkymät. Ja semmoista pilveä on jo, että saattaa se luvattu ukkonen sieltä olla tulossa. Mutta toivotaan, ettei osu kohdalle. Ennen ainakaan, kun on päässyt täältä takaisin alas. Ei muuta kuin kapuaminen jatkuu ja jatkuu. Ja polku on pysynyt yhtä hienona ja leveänä. Ihan turhaan tuli laitettua ihan vaelluskengät jalkaan. Kyllä tällä reitillä olisi pystynyt liikkumaan ihan peruslenkkareillakin. Varsinkin nyt kun on kuivaa. Ja niin on hieno littana kivi. Siinä olisi melkein retkipöytä. Toki ei se mukaan otettavaa sellainen on, mutta vois retki eväät syödä siinä. Kattokaahan tonne suuntaan. Valtavasti on saaria tossakin järvessä. Ja tuolla kaukana näkyy, osuuko sormi? Tuolla näkyy Ruka. Jaha, nyt tultiin tämmöiselle kohdalle, mistä löytyy tällainen penkki. Onkohan tää se äsken yhdessä kyltissä tähdellä merkitty kohta vai joku muu? Vai onko se kohta vielä tuolla edessäpäin? Ainakin tonne nousee tunturi vielä korkeammalle. Eiköhän tää reitti sinne mene. Ja jos silmäni oikein näkee, niin tuossa kohtaa tuolla päällä on jotain kylttejä. Liittyykö sitten tähän vai johonkin muu? Mut näkymät on entistä komeammat, vielä komeammat kuin äsken tosta alhaalta. Ruka ei nyt näy, sillä kohtaa sadetta tossa välissä. Ei näy Rukaa, mutta muita tuntureita kyllä näkyy. Tää on kyllä hieno. Tästä alkaa melkein tulla jo mieleen pohjoisemman Suomen puuttomat tunturiylängöt. Ja ainakin joku teistä, joka on videoita kattonut enemmän, näitä siis mun videoita, niin tietää, että UKK-maisemat on mulle semmoisia erittäin mieluisia ja siellähän sitä puutonta ylänköä näkyy. Kyllä meikäläisen haukan katse oikein tuolta aikaisemmin näki. Täällä on kylttejä kohdassa, jonka yritin teille sormellani näyttää. Ja täältä nyt lähtee polut sitten keskenään eri suuntiin. Katsotaan mitä kaikkea tässä on kerrottu. Elikkä nyt on muuten, käydään ensimmäiseksi tolla kyltillä. Tässä on ilmeisesti Riisitunturin korkein kohta ja siinä meille kerrotaan, että se on 400
65 metriä merenpinnan yläpuolella. Tossa siitä teille todistetta. Ei ollut keksimäni luku. Ja kyllä täältä tonne suuntaan näkyy nyt mahtavasti todella pitkälle, kun siellä ei ole sadetta maahan päin tulossa. Mutta sitten jos käännytään tästä ympäri, tai kun käännytään, kuvaillaan tonne Rukaan suuntaan. Jos kuvaillaan, ei sitä edes erota kunnolla tuolta noin. Mutta se on tuolla, niin siinä on nyt sadepilvet välissä, niin eipä Rukaa sieltä näy, kun pilvet peittää sen. Nyt se olisi itse asiassa just noiden puidenkin takana juuri tällä hetkellä. Mutta kun mennään tästä vähän tänne päin, niin katsotaan, saadaanko näkyviä. Ei saada, kyllä siinä välissä sataa ja nyt tulee itse asiassa muutama pisara vettä just täälläkin. Ja sitten tossa tommonen muista poikkeava muodoltaan toi yksi nyppylä. Mä oon tässä arvuutellut, että mikäköhän se olisi. Täytyy selvittää, kun pääsee mökille takas. Mut kyllä täältä pitkälle näkyy. Ja tonne päin kun katsoo, niin näyttää, että olisi hito hieno kelikin, mutta kyllä siellä vaan sadetta lähestyy. No, toivotaan, että menee ohi. Ainakin toi sade. Käydään sitten katsoos, mitä noissa muissa viitoissa tuossa sanottiin. Täältä tullaan. Siinä on yllätys korkeammalla kohdalla penkkiä, että voi katsella. Jaha, täältä tosiaan ero, mutta lähtee molemmat kuitenkin tässä vaiheessa vielä samaan suuntaan nämä vihreät, mutta eri polkua. Eli tonne lähtisi Riisin Rietas ja sitten se Kirintövaara. Ja tonne päin, noin, siis tuonne lähtee tää meidän reitti Riisin Rääpäisy. Ja siellä on tommonen kuin ikkunalampi. Ja en tiedä, onko se sama autiotupa, mille tuolla aikaisemmin oli jo nuoli, vai onko joku muu. Minkäköhän linnun ääni toi on? Aika vaimeina kuuluu, mutta kuuluuko kameraan? Meitsi on nyt hetken hiljaa. Ei kyllä aavistustakaan, minkä ääni on. Mä tuossa editointivaiheessa yritän hiukan voimistaa sitä teille, niin pääsette ehkä kuulemaan. Mut joo, nyt lähdetään selvästi sitten laskeutumaan täältä alaspäin, koska polku menee tonne noin. Matkaseuralaiseni eli rakas vaimoni näki täällä jotain, mitä harvoin näkee näin ylhäällä. Etelämässä kyllä, mutta katsotaan saataisiko sitä kameraa. Se on ihan paikallaan tuossa, mutta täällä on aika iso ritariperhonen. Katsotaan, päästäänkö se meidät kuvaamaan itseään. Siinä. Mä otan vielä siitä paremmalla kameralla valokuvaa, niin laitan sitten Instagramiin kaikille nähtäväksi. Nyt tulee vähän märempää polkua vastaan. Tässä on pieni tämmönen suoaluekin ja just kun on satanut, niin tää vähän, täällä vähän upottaa suorastaan. Mennäänkin takas polun puolelle. Pääsiköhän tosta paremmin. Polkuhan on siis mahtavaa, ei ole valittamista. Mutta tuossa meidän mökillä ainakin, näin se meidän mökki on vaan vuokramökki, missä ollaan, niin siinä tuli tossa tunti ennen kuin lähettiin niin paljon rakeita, että koko maa oli aivan valkoisena vähän aikaa ja auton lasi peittyi rakeista. Mutta se kerkisi sulamaan jo pois sitten sen tunnin aikana ennen kuin lähettiin. Lämpötila täällä on joku 13 astetta tällä hetkellä. Ja täällä tunturin päällä jonkin verran tuulta. Et ei ole kyllä kelissäkään mitään moittimista. Sopii oikein hienosti tähän hommaan. Toki saattaa vähän ääneen tuoda tuulen kohinaa, mutta
se on sitten pieni ongelma se. Kyllä tossa tietysti tuommoista mustaa pilveä lähestyy ja pieniä vesipisaroita välillä tulee, mutta se on pientä se. En tiedä näkyykö kameraan, mutta tuolla vastarinteessä näkyy selvästi tällaista samanlaista polkua. Mutta mun käsitys on, että meidän reitti ei menisi tuonne Nyppylälle, että kääntyisi aikaisemmin oikealle. Mutta kuten te tiedätte, niin ei olisi todellakaan ensimmäinen kerta, kun meikä on väärässä. Ja nyt on muuten sitten taiteiltavana semmoset ylitykset pieniä keppejä pitkin, että nää heiluu jalkoja alla. Hyvin meni. Joo, en tiedä tosiaan näkyykö toi tuolta lainkaan vai ei, mutta siellä polku jatkuu. Samanlaista kuitenkin paanaan. Toki toi voi olla sen pidemmän reitin paluupolkua, että se ei liity tähän, mutta kohtahan toi selvii ja kerron sen kyllä sitten teillekin, miten oli. Nyt täällä tuleekin vastaan näemmä sitten pieni pätkä pitkospuita ja taitaa se olla tehty penkkikin. Kun täällä on tämmönen pieni suoalue ja pieni suolampi täällä lähes tunturin ylimmällä kohdalla. Vähän matkaa ollaan laskettu, mutta ei kovin kauheasti vielä. Jaha, ja lammen toisella puolella näkyy joku kyltti. Se ehkä kertoo meille, mistä on kyse. Oho, toivottavasti erottuu kameraankin. Tuolla alhaalla on iso järvi. Ja tästä näyttää, kun tää olisi melkein semmonen niin kuin uima-allas, mitä on tehty tonne jonnekin. Että on semmosia reunattomia, että järvi jatkuisi tosta suoraan lammen jälkeen. Todellisuudessa on paljon alempana ja kilometrien päässä tähän lampeen verrattuna. Tästä on itse asiassa ihmiset, oho, on muuten märkää, lähtenyt kiertämään tota lampea vähän tonne sivulle. Meikäkin taitaa tehdä saman. Toki en ole varmaa, saako kansallispuistossa tällä ei poiketa reitiltä. Olen pahoillani, jos rikon nyt sääntöjä pahasti, mutta täytyy käydä kurkkaamassa tuossa kuitenkin, miltä siinä näyttää sitten, niin tekin näette, että kuinka kaukana tämä todellisuudessa on tosta järvestä, mikä tuosta niinku näkyy heti, kuin olisi jatkunut tästä lammesta suoraan. Joo, tää on tosissaan melkein korkeimmalla kohdalla. Että tonne vasemmalle kun vähän matkaa menee, niin siinä on se Riisitunturin korkein laki. Jaha, nyt on sen verran märkää, että varmaan upottaa. No ei upottanut kovin paljon. Pikkusen vaan. Täällä on poronjälkiä aika paljon. Nekin on tykännyt käydä tässä lammen rannalla. Se on oikein. No niin. Nythän tää rupeaa pikkuhiljaa täältä aukeen. Ja näette. Lampi loppuu tuohon. Ja siinä on nimittäin paljon maata välissä ennen kuin tulee tuo järvi, mikä näytti siltä, että olisi ollut kiinni lammessa. Mut jees, meikä joutuu palaa samaa väylää tonne takas, missä toi penkki näkyy lammen päässä. Koska tossa toisessa päässä jatkuu suo. Enkä minä siitä suosta viitti mennä yli. Sitten viimeistään tassut ja nilkat kastuisi. Mut palataanhan polulle. Takaisin lammen toiseen päähän ollaan päästy. Täytyy tässä napata ihan valokuvaakin varmasti. Ja katsotaan mikä tää lampi on. Ikkunalampi. No joo, tää on ikkuna tonne Alasjärvelle. Missä se on kyltti? Siellähän se on. Päikä pysähtyy ottaa pari valokuvaa ja jatketaan matkaa. Ja sitten tulee lisää pitkospuita. Elikkä suomaiset alueet jatkuu. Tai ei kai tää pelkkä suomainen ole, kai tää on suo. Ja täällä meille taitaa selvitä myös se arvoitus siitä, että oliko se vastarinteellä näkynyt polku meidän reittiä vai ei.
ei se ollut. Elikkä nyt tullaan tällaiseen risteyskohtaan. Täällä näin. Siinä on opaskarttakin ja tuonne, siis missä mun käsi on? Tuonne noin. Sieltä näkyy se polku äsken ja sieltä tulee nyt takaisinpäin se Riisin Riatas, se pidempi polkureitti. Ja just samaan aikaan kun tuohon risteykseen tultiin, niin alkoi vesisade. Ja meikä kun meinas, että olisi vähän laittanut ronea ilmaa ja kuvannut riisitunturia ylhäältä, mutta taidetaan nyt jättää kuvaamatta tällä kertaa. Mutta tuolla se näkyy tunturin korkein kohta edelleen. Ja meidän reitti jatkuu nyt täältä kohti sitä autiotupaa. Olikohan se niin lyhyt kuuro? Enää ei nimittäin sada. Piti uudestaan poiketa tosta varsinaiselta merkatulta reitiltä ulos, kun osui silmiin, että täällä on tommonen joku kyltti. Täytyyhän se käydä kattoo, mitä siinä kyltissä lukee. Ei sitä tänne huvikseen ole pistetty. Ja tossa kun aikaisemmin mietin sitä, että saako liikkua merkityn polun ulkopuolella, niin kyllähän kansallispuistossa saa, kun saahan UKK:ssakin käsittääkseni mennä mitä reittiä haluaa. Ainakin meitsi on mennyt. Riisin maja 100 metriä ja tolva 6,9 kilometriä. En tiedä kelle tämä merkki on tarkoitettu, kun ei tuolta muualta tuu mitään polkua tähän. Toi pieni pisto mitä pitkin minä tosta tuli, eli toi on ainoa polkureitti mikä tälle kohtaa tulee. No, semmonen kyltti siinä kuitenkin oli. Ja suota piisaa. Mut jatketaanhan kohti autiotupaa. Aina siinä pitää pienen juoma kautta syömätauon, kun nyt tätä vettä taas tulee. No niin, nyt on märkää polkua ja varmaan näkyykin, että vettäkin tulee nyt aika reilusti tällä hetkellä. Mutta autiotupa näkyy jo tossa puiden välistä, niin ei tässä pahasti keritä kastua ennen kuin ollaan siinä. Katsotaan millainen tupa täällä on ja onko täällä muita. Nyt päästäänkö ihan kahdestaan tuvalle. Ei olla kyllä tällä reitillä nähty yhtään ihmistä vielä, että ei täällä ainakaan ruuhkaa ollut. Kirves täällä kököttää yksinään. Siinä on puuvarasto ja puuta kyllä riittää. Ja täältä varmaan löytyy sitten itse autiotupa ja sadeeseen kun kiihtyy. Täällä on riisitunturi opastetta ja nyt saavuttiin tuvalle. Ja aika mölinää kuuluu jostain. Ilmeisesti joku ihmisjoukko lähestyy tätä paikkaa. Tossa onkin tommonen ilmeisesti tossa rakennuksessa joku grillikatos. Sieltä tulee tuoksuja, ne on varmaan siellä. No niin, nyt ollaan tuvassa sisällä. En tiedä näkyykö täällä, kun on aika pimeätä. Puhelimesta laitan vähän valoa, kun ei ole nyt mitään muuta lamppua mukana. Siinä on ikkuna ja ulkona sataa vettä ihan kunnolla. Täällä löytyy kamina, mutta siinä on kyltti, että kamina poistettu käytöstä väliaikaisesti. Ja sitten tossa on, nyt vilahti mun puhelinkin näin kuvissa. Sitten siinä on pari lavettia, mihin voi mennä nukkuun, mutta ei tässä tosissaan näy täällä valossa varmaan yhtikäs mitään. Mutta tämmönen mesta täältä löytyy, ihan siisti tupa ja kaasua on ja keitintä löytyy. Ja sitten siinä on tietysti vieraskirja niin kuin näissä yleensä ja vähän hätätilanteeseen ohjeita ja niin poispäin.
Se sade ei kestänyt kuin 10-15 minuuttia ja matka jatkuu ja ulos tuvasta. Katsotaan, menee ovet kiinni. Joo, eihän täällä tule enää pisaraakaan vettä. Sekin ovi kiinni ja reitti taitaa jatkua ainakin kyltin mukaan tonne päin. Siinä lukee, että Riisin P-alue 2 kilometriä. Mutta mun mielestä noi merkit olisi niinku tommosia hiihtolatumerkkejä, mikä noissa päissä on. Näyttäisi, että olisi suksen jäljet ja sauvan jäljet, mutta kyllä se kävelyreittikin nimenomaan tänne jatkuu. Ja nyt on äskeisen sateen jäljiltä puroja täällä sitten. Sitä vettä tuli hetken aikaa aika lujaa, mutta ei onneksi tosiaan kauaa. Ja nythän meillä sitten on se 2 kilometriä tästä vielä hienoa polkua ja maisemaa jäljellä, niin eiköhän nautita tästä näin sateen jäljiltä. Jos alussa noustiin koko ajan pitkään loivasti ylöspäin, niin alaspäin on tietysti tultava jossain vaiheessa. Ja nyt siitä kun autiotuvalta lähdettiin, niin oli se pieni suoalue, mutta sen jälkeen ollaan käytännössä tultu koko ajan alamäkeen. Ja tää on ehkä tältä kohtaa pikkusen jyrkempi tää mäki kuin mitä oli siltä kohtaa, mistä polku nousi tonne Riisitunturin päälle. Mut niin kuin maisemasta näet, niin sen verran paljon on laskettu alaspäin, että nyt on taas ihan kunnon puita, ettei ole pelkkiä pieniä käkkyröitä niin kuin tuolla päällä oli. Mutta ei mitään, mehän jatketaan polkua alaspäin ja katsotaan missä vaiheessa tää tulee sitten sille samalle reitille takas, mistä alkoi, vai palaako tää kenties siihen parkkipaikalle tai lähtöpaikalle jostain muusta kohtaa. Sitä ei tullut tossa tietenkään taas lähtiessä katsottua, niin kuin mulla tapana on, että vähän heikosti otan selvyyttä. Siinä on taas teille hieno pystyyn kuivunut puu, minkä latva on itse asiassa tippunut tonne toiselle puolelle. Kohta tulee kuvi. Se latvaosa on tuossa noin. Ja en tiedä onko toi, kun ei tossa koko latva ollut, niin onko tossa sitten vielä ylempää. Ei, kyllä toi on kaatunut tohon kohdalle. Siinä näkyy vähän juuria. Mut nyt on taas todella lämmin. Aurinko porottaa tuolta niin pahuksen lämpimästi, että täytyy varmaan ottaa toi takki pois niskasta, minkä sateenvaralta laitoin päälle. Ja täällä lorisee sitten tunturipuro. On muuten kirkkaa ja puhtaan näköistä vettä. Vaikka se varmaan paljolti äskeisen sateen aiheuttama puroa tällä hetkellä onkin, tai se vesi virtaa siitä sateesta johtuen noinkin paljon nyt. Joka tapauksessa hieno puro ja kirkkaalta näytti. Nyt on hyvä heittää tähän kohtaan loppuhöpinät. Kun tässä on se autiotupakyltti, mikä nähtiin mennessä. Eli kyllä tää palasi tällä kohtaa takaisin. Tonne päinhän me mentiin silloin, kun reitille lähettiin. Tai totta kai me lähettiin reitille jo aikaisemmin sieltä parkkipaikan vierestä, mistä kansallispuisto alkoi ja mistä tää polku alkoi. Mutta nyt ollaan samalla reitillä, mitä oli mennessä alkuosa. Niin turhaan mä tässä enää odottelen, että tuleeko jotain uutta kuvattavaa teille, jos ei sitten poroa tuu vastaan, mutta noin muuten ei mitään yllättävää pitäisi olla tulossa. Hienoa, jos tykkäsit videosta ja hienoa, jos jaksoit sen katsoa tänne asti.
Ja jos et vielä alun kehotuksista ja muista syistä ole pistänyt kanavaa tilaukseen, niin teepä se nyt ja klikkaa vaikka sitä kellonkuvaakin, niin saat aina tietoa, kun tänne tulee uutta. Mut meikäläisen osalta, tämän vuoden osalta, Riisitunturi jää tähän. Mulla on enää reissua pari päivää jäljellä ja en meinannut enää Riisitunturille palata, mutta toki käyn vielä tässä muualla käppäilemässä. Nähdään seuraavan videon parissa ja se on moro!